Että aloita lehtitilaisuus Saipa vastaan Turun Palloseura, Westerholm vastaan Tirronen ja sarjan paras kotijoukkue vastaan sarjan paras vierasjoukkue ja vierasjoukkue voiton vei lukemin 2-1. Kalle Kaskinen, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Kiitos. Melkein samanlainen alustus. Pidettiin joukkueelle, ei puhuttu maalivahdeista, mutta tiedettiin, että Saipa on hyvä kotijoukkue ja hyvä joukkue muutenkin. Ja sellainen vähän niin kuin teema, että nyt nähdään sitten, että kumpi on kärsivällisempi. Että oli niin kärsivällisyyspeli ja tämähän meni ihan nappiin tavallaan. Mitä puhuttiin ennen peliä ja me pidettiin omista jutuista kiinni eikä lähdetty hosumaan. Ja siinä oli molemmilla omat hetkensä, mutta tietyllä tavalla se palkinto tuli sitten meille ja tosi hieno voitto. Että Saipa on kyllä hieno porukka ja hieno pelata vastaan viime keväästä saakka. Jäänyt jo semmoisia muistoja, että nämä on hienoja pelejä. Kiitos. Niin, hyvä intensiivinen lätkämatsi. Tämä päättyi nyt tällä kertaa. Tertsi, mitä tässä nyt voi sanoa? Maalin tappio ja se on siinä. Joo, ei niin kuin oikeastaan meillä jätkät pisti likoa sen mitä oli. Vähän tiukolle jouduttiin tuossa, että meillä kuitenkin kaksi niin hyökkääjää tipahti kesken peliin ja se vaikutti sitten vähän noihin ketjukokoonpanoihin ja erikoistilanne pelaamiseen. Ja, mutta kyllä TPS pirun laadukas joukkoon, en tiedä oltaisiko voitettu siltikään vaikka olisi, mutta se vähän söi tietysti energiaa, että joutui samat jätkät pistää nopeammin jälleen. Ja hyvin taisteltiin ja ainoa mikä jäi edelleen se sama juttu, se pieni nöyryys, että siinä toisessa erässä niin se tasoitusmaali, niin se oli nähtävissä, että se tulee sieltä. Että meillä oli kiekko siinä alueella 10-15 kertaa hallussa ja me ei päästy, ei oltu tarpeeksi nöyriä pistetty sitä ja hyväksyä, että momentumi on tällä hetkellä TPS:llä ja yrittää tappaa sitä ja jäähy ja maaliin. Ja näin siinä valitettavasti yleensä käy, mutta kun me aikamme tuota pulpetin reunaa potkitaan, niin eiköhän me nyt jossain vaiheessa ainakin kyllästytä siihen ja opittu. Kalle, teille Tirronen pelasi huikea peli siellä. Yleisö huokali puolelta toiselle näiden veskareiden torjuntaja, mutta oli kyllä upeaa työskentelyä häneltä. Joo, ja molemmilta näinhän tämä meni. Se on hyviä maalivahtien peli, mutta Rassi on ollut tasaisen varma koko kauden ja jatko siitä. Mutta me koitetaan olla nöyrin mieli ja semmoinen teema, että karvalakkii vaan tiukemmin päähän ja eteenpäin, niin sillä mennään. Ja tietenkin Niklas Westerholm teille eilen Ketterässä, tänään täällä ja hieno peli pojalta. Joo, kyllä ei maalivahtipeli ei kaaduttu, että niin kuin sanottu, että vastus on muutenkin kova, että pitää käydä, että Lappeenrannan torin ja käydä ostaa 27 karvalakkiä sieltä, että josko se siitä. Ihan oikein. Median kysymykset. Tero Lehterä, tarkenna vähän tätä karvalakkiä vertausta, mitä se itse asiassa tarkoittaa. Niin, että sitä, että ei mitään, tehdään niitä yksinkertaisia asioita, joskus tämä peli ei ole pelkkää finesseä, että pitää. Jukka Jalonen joskus aikoi sanoa, että ei tehdä piip konvehtia tai ei yritetä tehdä ja pitää tunnistaa ne tilanteet, milloin sitä ei pidä tehdä ja ymmärtää, että kaikki tilanteet, mitä tuolla jäällä on, niin ne ei ole välttämättä tarkoitettu, että niistä pyritään rakentamaan tai että niistä kannattaisi lähteä rakentamaan kauhealla riskillä maalintekotilanteita ja niin kuin pelata itteensä ulos sitä kautta. Jos ei muuta, niin lauantaina jatkuu juhlaottelulla.